Minun nimeni on Janne Husu ja olen ollut yli 20 vuotta lasten ja nuorten valmennuksessa mukaan. Nyt halusin kehittää omaa osaamistani ja haluaisin tutustua laajemmin suomalaiseen jalkapalloon ja te pääsit tälle reissulle mukaan. Tämä on Futisseuroja Suomesta. Tässä jaksossa vierailemme Turussa ja olemme TPS:n vieraina. TPS on minua aina jostain syystä kiehtunut, niin kuin varmasti monia muitakin, ja nyt haluan tutustua heidän karismaansa enemmän. TPS:llä on pitkät perinteet Suomi-futiksessa ja he ovat ehdotonta eliittiä tässä maassa, ja nyt käydään selvittämässä hieman syitä tähän ilmiöön. Mitäs kuuluu TPS tällä hetkellä? Hyvä kuuluu kaiken kaikkiaan. Uusia kehitysprojekteja ei ollut paljon ja haastavien koronavuosien jälkeen niin ollaan päästy hyvin käyntiin ja ollaan itse asiassa pystytty ylläpitämään se toiminta aika hyvin nämä haasteelliset vuodet läpi. Hieno homma. Teidän tunnetusti on laadukasta toimintaa tällä teidän seuralla ja ulospäin ainakin se näyttää niin todella hyvältä. Mutta sitten taas sisällepäin, kun Oulusta päin katsottuna, niin sitä ei oikein tiedä mitä kaikkea tällä tapahtuu. Niin avaisitko vähän, että mitä kaikkea niin toimintoja teillä on tällä junioripuolella? No junnupuolella meillä on, uskaltaisin väittää, että tämän alueen paras pelaajapolku lähtee tuolta perhefutiksesta. Itse asiassa siellä on 24-vuotiaille perhefutista, sen jälkeen alkaa temppukoulu. Perällä JP on pyörittänyt jo useita vuosia laadukkaasti toimintaa, matalan kynnyksen toimintaa, missä tulee pelaajia. Ja sitten itse käynnistin tuossa muutama vuosi sitten sellainen taitokoulutoiminnan 6-vuotiaille, josta sitten on lähdetty kilpapolulle ja perustettu sitten kilpajoukkueet siitä. Ja meillä on kilpajoukkueet toimintaa ja sitten meillä on haastajajoukkueet toimintaa siellä alemmalla tasolla. Ja ne on nyt pyritty ja jatkossa entistä paremmin niin pystytään yhdistämään, että se niveltyminen näiden joukkueiden välillä, niin se toiminta olisi entistä parempaa ja helpompi siirtyä sit suuntaan jos toiseen. Tietysti kaikilla tasoilla laadukkaaseen toimintaan pyritään ja uskon, että sitä pystytään myös toteuttamaan. Joo, hieno kuulla, että just niin kuin pyritään ajattelemaan niin kuin kaikkia siinä, että kaikille tarjotaan sitä oman tasosta toimintaa siinä hommassa. Kyllä, mikä verran teillä on juniorita seurassa? Tarkkaa määrää en osaa nyt ihan suoraan sanoa. Se on noin 7500. Meillähän on sitten tyttöpuolella on joukkueet kanssa ja poikapuolella ja tosiaan toi matalan kynnyksen toiminta, niin se ehkä elää sitten eniten. Joo. Eniten, mutta suurin piirtein 7500 on tällä hetkellä se kokonaislukema junnupuolella. Mahtavat luvut. Aina kiva kuulla, että isoissa kaupungeissa on myös isoja lukuja, näin pitää ollakin. Miten teillä koululla ja päiväkodeilla, niin onko teillä tarvetta käydä? Käyttekö te esittää toimintaa vai ohjautuuko lapset vaan hyvän viidakkoruumun kautta teille vai? No varmaan sekä, että kyllä meillä on toimintaa, että käydään myös päiväkodeissa ja kouluissa. Ja tietysti sit tuolla vanhemmassa päässä niin on hyvä kouluyhteistyötä, että meillä on itse asiassa jo alakoulu tästä Vasaramäeltä, niin on alakoulutoimintaa. Kerran viikossa vedetään aamuharjoituksia koulun kanssa yhteistyössä. Eli me hoidetaan käytännössä harjoitukset, mutta koulusta ne meidän pelaajat tai ketkä haluaa, niin pystyy tulemaan meille treeneihin. Ja sitten yläkoulussa niin on 2 kertaa viikossa aamuharjoitukset ja sama sitten toisella asteella on 2 tai 3 kertaa, riippuu tietysti kauden onko harjoituskausi vai onko pelikausi. Joo. Onko ne niin kuin samasta koulusta vai tuleeko niitä? Siis tulee kaikista koulusta, mutta lähtökohtaisesti alakoulu- ja yläkoulutoiminta on tähän Vasaramäen kouluun ja sitten niin toisella asteella on sekä sitten tuossa Turun seudun urheiluakatemian kautta sitten, että lukiolaiset on Kerttulissa. Toki voi muistakin kouluista sitten tulla, jos pystyy omat lukkarinsa järjestämään niin ja kurssit saa täyteen ja sitten nyt on uutuutena niin on toi futisluokka tuonne ammattiinstituutin puolelle, eli siellä on joko sit kauppista tai muuta ammatillista opiskelua ja sieltä pääsee sitten samalla tällä urheilijastatuksella niin pystyy saa aamupäivät vapaaksi ja pääsee myös iltatreeneihin hyvin. Se on tosi hyvä ja toimiva systeemi. No ihan mielettömän hyvä, että niin
tosissaan pystyy, aika tai en ole, ei voi sanoa monessa paikassa, mutta osassa on kuullut ihan vastaavaa, nyt ollaan mekin tutustu siihen hommaan, että kouluyhteistyötä pyritään järjestämään ja mun mielestä kanssa ehdottoman tärkeää, että sinne me päästään kertaa. Varmaan teilläkin samat ongelmat, että kaikki haluaisi reenata kello 17-18.30, niin reeniajat on aina haasteelliset, että jos tuonne koulumaailmaan päästään, niin se helpottaa huomattavasti sitä. Joo, kyllä. Kuormaa sillä. Juuri näin. Te olette hyvin ottanut tämän huomioon. Ja oletteko miten pystynyt tuolla, se on kenttiään kesällä teillä on hyvin tuossa, niin mitä näkyy taustalla, niin oletteko pystynyt tekemään, että niinku pikkujunnarit on aikaisin ja mahdollisimman, tai niinku hirmu myöhään ei kukaan junioripelaaja pelaa sen, että sitä unta riittäisi sitten. No joo, kyllä siinä on tietysti omat haasteensa, että kentät kun on kaupungin, niin silloin siinä on aina pieniä haasteita, mutta aika hyvin ollaan pystytty sitten tekemään yhteistyötä muiden seurojen kanssa. Me ollaan tietysti pisteytyksessä, niin ollaan suurin seura, että saadaan eniten vuoroja, mutta ainahan ne ei ole ehkä niitä, mitä toivoisi. Mutta tosi hyvin saatu, että talviharjoitusolosuhteet on tietysti Turussa sellainen asia, mitä pitää pystyä kehittämään sekä seurojen että kaupungin. Että vanha Impivaaran jalkapallohalli on, alkaako se ole 40-vuotias kohta. Ja että meillä on tietysti Lähitapiola-areenalla on niinku tosi hienot olosuhteet, että voidaan käydä kurkkaamassa niitä. Joo, ehdottomasti. Että kiva päästä näkemään tätä olosuhteita, minkä täällä on. Paljonko teillä on sitten niinku päätoimisia työntekijöitä ja valmentajia? Onko niistä ollut yhtä mahtavia lukuja, löytyykö sieltäkin sitten? No, tässä on meidän junnu puoli. Meillähän on FC on sitten erikseen junnu puolella, niin toimii toiminnanjohtaja Halleni Leena, sitten seurasihteeri Jäppilän Mari, Amrohoa Tuulipalas, hankekoordinaattori palas häitysvomalta, sitten valmennuspuolella mä oon valmennuspäällikkönä, Joensuu Petteri on tyttöpuolen valmennuspäällikkö. Sitten jos tullaan ylhäältä alaspäin, niin siellä on Varhelahen Miro on talenttivalmentaja, Haapasalo Pete on junioriakatemian päällikkö, vastaa 13-15-vuotiaiden poikien toiminnasta. Sitten meillä on Oto muutama puolipäiväinen valmentaja ja sitten on niin kuin Oto-valmentajia, että siinä oikeastaan on. Ja sitten tuo Perälä JP on pyörittänyt sitä matalan kynnyksen temppukoulua ja sitten myös aikuiset tuosta kuntofutista. Niin. Joo, ja vapaaehtoisia lukematon määrä. Niin, vapaaehtoisia on sitten tietysti seuroissa, kuten on, ja tosi tärkeitä ihmisiä, että toiminta pyörii. Kyllä. Ja kyllä moni tekee suurella sydämellä sitten seuran eteen. Näin se on, ja yleensä aina kun tullaan, niin niillä on joku hieno tarve olla mukana toiminnassa. Miten teillä vapaaehtoiset niin valmentajat, jotka tulee sinne, varsinkin sinne alkupäähän, niin miten te tuette? Onko teillä niin tutor-toimintaa tai jotain vastaavaa, millä heidän arkeen niin autetta? Joo, meillä on itse asiassa nyt on käynnistetty, meillä on ollut rekry nyt käynnissä ja itse asiassa henkilö on nyt tässä just varmistunut, ketä siihen tulee, että meillä on tuohon 5v5 maailmaan junnu valmennuspäällikkö sekä valmennusosaamisen kehittäjä ja me haettiin sitä isompaa tukea siihen, mutta ei saatu kuin pienempi tuki. Mä en pettynyt siitä, mutta meillä on tosi hyvä malli siihen, että meillä on nyt tuo yhteistyöseuratoiminta. Meillä on siinä Liepa Masku, Raifu, Rusko ja Obu IFK on nyt lähtenyt siihen mukaan, että ollaan käynnistetty se tavallaan uudelleen tässä muutaman vuoden tauon jälkeen ja sitä kautta sieltä se VOK-henkilö on sitten, kuka kouluttaa. Joo. Sekä startit että ikävaihekoulutukset. Ja sitten meillä on tietysti seuran sisäistä koulutusta, että kootaan säännöllisesti valmentajat kasaan ja käydään läpi, että mitä tehdään, niin samallahan se on sitten koulutusta niille valmentajille. Ja tietysti se on sitten meidän valmennuspäällikköjen homma sitten sitä arjessa tukea ja auttaa ja katsoa, että hommat toimii niin kuin on suunniteltu. Kyllä. Miten usein valmentajat kokoontuu teille ja viette vähän palaveria, niin sanotusti vastuuvalmentajat?
ei tietenkään kaikki valmentajat sen on tarkoituskaan tulla vaan. No joo, siis tietysti toi korona-aika teki siihen prosessiin niin kuin ison särön, että oltiin etäyhteyksillä jonkun verran yhteydessä, mutta se ei se silloin ole sama. Ei se ole kyllä. Vuorovaikutusta, että tuntuu, että se on enemmän sellaista yksin puhelua, että onko se ketään sen linjan toisessa päässä, mutta tietysti pieniä asioita pystyy käymään läpi silleen sellaisillakin yhteyksillä, mutta tosiaan meillä on tuollainen vuosikalenteri, missä on jaksotettu harjoittelu ja kokoonnutaan aina jaksojen vaihtuessa ja tehdään niin, että pelimuodoittain mennään, kootaan koko porukka kasaan, eli sekä vastuuvalmentajat että apuvalmentajat. On hieno homma. Siitä tulee niin kuin sekä lisääntyy se yhteisöllisyys, että sitten päästään vähän vaihtamaan ajatuksia ja päästään, en mä tiedä, selittämään toimintaa, mutta kertomaan, että mitä siellä niin kuin ennen ja jälkeen niin kuin tapahtuu ja miltä se sitten niin kuin näyttää ja vaikuttaa sieltä. Että kyllähän siinä on aina sellainen, että vanhemman päävalmentajat miettii, että mitä siellä on aikaisemmin tehty ja sitten taas ne nuoremman päävalmentajat, että kun nämä osasivat jo tällaiset asiat, niin miksei ne ole kehittynyt. Mutta tämä on tietysti, siinä on mun mielestä tosi hyvässä hengessä, niin kuin ihmiset pääsee vähän sparraamaan sitten suuntaan jos toiseen. Ja samallahan te sitten päästä sillä tavalla jalkauttamaan sitä teidän valmennuslinjausta tai suunta, mikä teillä sitten onkaan se, niin sillä on, tuo on kyllä älyttömän hyvä. Ja just on hyvä, kun iso massa on kumminkin siinä aina paikalla, niin kyllä. Toivottavasti pian päästään taas pitämään, että korona vähän antaisi meille vähän armoja tässä hommassa. Joo, kyllä me nyt on tarkoitus käynnistetään nyt, että uusi kausi koittaa marraskuussa, niin nyt lokakuun lopussa, niin otetaan porukat koolle ja kasaan ja käydään niin kuin asiat läpi, että miten tehdään. Kyllä. Mut kiitoksia tässä vaiheessa. Oli älyttömän paljon avaavia keskusteluita ja käydään vähän katselemaan, mitä muualla näkyy tässä. TPS panostaa todella paljon siihen, että heidän toimintansa on laadukasta ja työarvokasta jokaisella toiminta-alueella. Pelaajien kehitysseuranta ja testien analysointi on edelläkäyntiä muihin seuroihin verrattuna ja se on yksi osa laadukasta pelaajakehitystä. Vaikka seurassa on hyvä imu ja viestintä, niin he haluavat näyttää toimivia toimintoja myös päiväkodeissa ja koulussa, jonka myötä myös perheet saavat heti alusta lähtien hyvän infon seurasta. Nyt ollaan päästy sitten taas tähän rentoon kahvipöytäkeskusteluun ja nyt meillä on väki ei kun komistunut vaan ja ketä on täällä paikalla. Eli Petri Haapasalo vastaan pojat 15, pojat 14 ja Junnu Akatemiasta. No eli JP Perälä ja valmennusosaamisen kehittäjä ja sitten noit pienten päässä temppukoulua perhefutista vetänyt. Kyllä, hieno homma. Hyvät saadaan mukavasti porukkaa tähän keskusteluun ja puhutaan vähän tästä Tepsin jalkapallosta, niin minkälainen Tepsin historia kullakin on tässä, että mistä se Tepsi on löytynyt teidän sydämiin? Sulla on pisin. Kuka? Mulla on pisin historia. Niin. 2002 on pelaajana tullut ykköseen ja noustiin sitten piikaa ja sitten siinä 5 vuotta olin ja 5 vuotta kävin sitten tuolla kiertämässä Suomea uudestaan palatakseni sitten 12 takaisin. Nyt tässä pelaamisen jälkeen 5 vuotta ollut tässä junnupuolella alle 12-vuotiaiden junnuvalmennuspäällikkö. Ja nyt kohta taitaa tulla 2 vuotta täyteen, niin koko junnupuolen valmennuspäällikkö. Siinä sitä historiaa ei saavutuksista sitten sen enempää. No hyvä ne laaja. Näkyy sitten toivottavasti tulevaisuudessa. Kyllä, niin ja laaja historiahan siinä on. Joo, mä oon, olisikohan 2015 vuodesta lähtien, voi olla myös 2016, mutta ei se nyt ole niin vuoden päälle, niin silloin aloitettiin kaverin kanssa vetämään tätä temppukoulua, mikä oli silloin 5-6-vuotiaiden tämmöinen niin kuin,
pari kertaa viikossa tapahtuva jalkapallotoiminto, missä oli osana myös tämmöinen kehohallinnallinen puoli, eli me tehtiin painisalissa toinen puoli kanssa, toinen puoli sitten kentällä. Ja siihen tuli sitten mukaan perhefutista seuraavana vuonna ja nyt on ollut myös tämmöisiä niin sanottuja haastejoukkueita, mitä mä oon vetänyt. Että semmoinen kuutisen vuotta seurassa ja nyt jopa pelaajana sitten pojat 45 joukkueessa tänä vuonna. Pojat 45. Niin, kyllä. Kyllä. Hyvältä kuulostaa. Hmm. Eli mä tulin 4 vuotta sitten Kokkolasta Turkuun ja ehkä isoin tekijä siihen oli tuo nykyinen valmennuspäällikkö Hyyrönen, et kuin tänne on päätynyt. Ja ensin tulin 8 vuodeksi talenttivalmentajaksi ja sitten on sen jälkeen tullut tämä Junnu Akatemia ja joukkuevalmennus tähän enemmän mukaan. No niin, monipuolisesti tulee. Mä rupesin kyllä kiinnostamaan tuo, että kahdesta lähdette vetämään ja siinä on ollut heti paini mukana. Mistä tuli tämmöinen ajatus, että tämmöinen oheisjutun mukaan? Et vähän oltiin ehkä huolissamme siitä niin kuin lasten yleisliikuntataitojen niin kuin heikkenemisestä. Mietittiin, että miten me voidaan sitä osata niin kuin auttaa. Ja hänellä sattuu olemaan hyvät suhteet tuonne painisalille, saatiin sieltä hyvä vuoro. Sitten se on tietty muuttunut hiukkasen, eli nyt me sisällytetään se siihen niin kuin kenttävuoroon, että sitä painisalia ei pienten puolella enää ole, että isommissa toki on niin kuin oheisharjoittajana nyttenkin, mutta siitä se oikeastaan lähti ja ne oli silloin ehkä niin kuin enemmän erotettu, että oli selkeästi niin kuin toinen kerta, jossa oli sitä niin kuin tämmöistä painisalilla tapahtuvaa ja toinen kerta oli selkeästi niin kuin pallon kanssa tapahtuvaa. Niin. Onko se nyt niin kuin teillä sitten seuran käytössä vähän niin kuin oheis mukana sitten fysiikkapuolelta tämmöinen paini tai joku muu vastaava? Joo, meillä on itse asiassa yhteistyötä. Tässä tehdään monien tahojen kanssa yhteistyötä, mutta toi Turun Voimamiesten kanssa siellä on Mika Ylihannuksella on vetänyt nyt ja tulee vetämään ensi talvenakin neljälle ikäluokalle ainakin. Alle 12-vuotiaat käytännössä, 10, 11, 12 ja 13 syntyneet tulee kerran viikossa. Harjoitusmäärällisesti ollaan varmaan aika, ohjatuisharjoituksessa varmaan aika tapissa, että kolme pallotreeniä ja sitten tulee yksi oheinen siihen ja se on niinku paini kautta kehon hallinta, että ei niinkään väännetä siellä hukkoa siltaa, mutta vähän joskus ehkä nojataan, mutta enemmän sitä kehohallintaa. Oletteko huomannut mitään, kerennyt katsoa, mitä hyviä vaikutuksia sillä on ollut nyt niin tuohon teidän pelaajatoimintaan, kun pelaajien oma toiminta niin reeneissä, peleissä muuttuu, kun ollaan otettu tuommoinen kontaktilaji toinen siihen mukaan? No joo, siis tietysti itse olen suunnitellut tuonne noin sisällöt, noin oheissisällöt, harjoituksia. Kun systemaattisesti jotain tekee, niin kyllähän sillä vaikuttavuutta saa aikaan. Et noita samoja liikkeitä, mitä siellä tehdään, niin sitten niitä on myös noissa alku- ja loppurutiineissa, mitä tehdään sitten sen kenttäajan päälle tai ulkopuolella. Niin kyllä siellä uskoisin, että ensi viikolla, kun mennään tuonne huhkajapolun tapahtumaan Eerikkilään ja katsotaan taas, että minkälaiset ominaisuudet on kehittynyt, niin uskon, että siellä on niin kuin hyviä tuloksia. Kyllä. Itse olen myös niin huomannut, että kun ollaan otettu toinen tuommoinen kamppailujuttu mukaan siihen, niin se tavallaan se koskettamisen pelko jää pois. Kerran varsinkin tuolla pohjoissa on paljon semmoisia jengejä, jotka ei tämmöisiä tee, niin sitten tavallaan kun tulee taklaustilanne tai pitäisi vähän ottaa kaveria kiinni siinä hommassa, niin se on semmoista arkkaa. Mutta sitten kun siinä on tuommoinen kamppailu urheilu oheisena mukana, niin se on taas sitten luontevampaa kertaa. Jotenkin se ihmisen koskettelu, niin se ei ole ihan luontevaa ihan kaikilla ainakaan. Joo, kyllä pyritään kontaktia ottaa heti pienestä. Niin ja näin se pitää, se kuuluu laji, että kyllä jalkapallo on kontaktilaji, että sitähän se on. Minkälainen on vähän akatemiatoiminta? Avaatko hieman? Ei tarvitse ihan älyttömiä kertoa. Siinä on mukana löytyy, meillä löytyy juoksuvalmennus. Ja sitten siinä on fyysinen valmentaja, joka on mukana. Sitten maalivahtivalmennus. Sitten siinä on kansainvälisiä tapahtumia, jotka tehdään pääsääntöisesti Ruotsiin. Tarkoitus on siinä järjestää
Lukas Radetski-turnaus, jossa on mukana ruotsalaisia ja isommat suomalaiset joukkueet. Sitten on huuhkajapolkua. No, mikä jotakin? No, tietysti huuhkajapolun kautta on niin kehittymisen seurannat, testaukset, lisäksi tehdään screenaukset, fyssaritestit. Ja sitten tietysti kouluyhteistyöstä oli tuossa aiemmin puhetta. Niin tota... Paljon tapahtumia on se. Kuuluuko sinulla, sinulla oli tuo 2007 ikäluokka, oli sinulla, kuuluuko sinulla muuta siihen? Tällä hetkellä kuuluu 2006, tulevana vuonna kuuluu taas se joukkue, joka aloittaa pelaamaan 11-11 futista. Joo. Paljonko siinä on massaa suurin piirtein niin kuin sulla tarkkailtavana, että talenttivalmennus on kumminkin aika yksilövalmennusta kumminkin? Että... Meillä on talenttivalmentaja sen vanhemmassa päässä semmoinen kuin Miro Varhelahti. Ja mulla on tuossa tällä hetkellä siinä on noin 40 pelaajaa. Joo, no niin, hyvä massa on niin. Se on hyvä massa tässä vaiheessa. Kyllä. Kyllä. Päästiin vähän tuohon Lukas Radetskiä kerroin ja muutenkin niin mä seuraan väritalakkaa näkymään tosi hyvin, mitä ollaan tässä käyty. Ja koko tässä sarjan aikana niin ollaan ihailtu tätä hommaa, että joka puolella aika hyvin näkyy nämä seuran värit. Niin siellä kanssa Lukas Radetski nostettu tuonne tapahtuma-alueelle. Että onko se nyt tullut vastaan vai onko se ollut jo vähän pitempään? No Lukehan on meidän seuralle hyvä lähettiläs. Se tietysti on silloin pikkujunna alle 12-vuotiaana ollut Nappulaliigassa ja sitten sen jälkeen ollut Tepsissä, niin on varmasti Turun futikselle ja futikselle ylipäätään niin on hieno lähettiläs tuolla maailmalla. Että hieno persoona ja on se silloin itse nähnyt nuorena, kun se on noussut tuonne edustusjoukkueen porteille ja sitten siitä hypännyt suoraan sitten maailmalle. Niin Luke on hieno mies ja hieno esikuva ja hienosti nostaa myös meidän seuran värejä näkyviin ja tietysti me tuon Junna Akatemian kautta lukeudut siinä myös tukijana sitten mukana ja antanut oikeuden käyttää nimeään sitten siinä turnaustoiminnassa. Että harmi, että nyt korona on vähän niin kuin, tai ei vähänkään vaan estänyt ne turnaukset, mitä ei ole pystytty nyt sitten järjestämään. Mutta, no tulee niitä kyllä. Kyllä niitä tulee ja Lukee varmasti vielä on niin kuin jatkossakin niin mukana ja se on niin hienoa. Jostain uutisista oli lukevina tai kattavina, että Lukelle on nimikkokenttää suunnittelemassa täällä. Pitääkö se paikkansa? Ruosmäki on tulossa. Niin, että se on niin hänen... Ruosteiset tolpat vielä on. Niin jospa se tuli sitten kunnon kenttä. Että joo. Se on kyllä. Miten muuten katukuvassa Tepsi näkyy? Oletteko ajatellut itse vai onko se vähän niin kuin sulukeuttuu, kun itse asuu ja koko ajan on siinä ytimessä? Vai näkyykö? Että niin. Me tuolla... Itse kun liikuttaa ulkopuolelle, niin sitä mustavalla ketä värillä näkyy tuolla. Joo, ja tietysti niin kuin yritetään sitä promotoida omalta osaltamme tuolla treeneissä, että jo pienistä lapsista tulee, niin kuin, että niistä tulee tepsiläisiä ja ne mieltää itsensä tepsiläiseksi ja kantaa seuran värejä ylpeinä niin sanotusti. Ja sama juttu tietysti, että kun on pelejä, että junnut menee peleihin ja junnujen mukana tulee vanhemmat peleihin. Ja, sitä kautta saadaan niitä niin kuin tepsihenkisiä ja tepsiläisiä sinne niin kuin katsomoihin ja katukuvasta mä en tiedä sitten että miten näkyy, mutta niin varmasti just pitää muistaa, että meillä on monilainen seura ja on lätkää ja salibändiä, mitkä ja siellä on yhteistyötä ollut vaihtelevasti vuosien varrella ja se on paranemassa taas sen verran tiedän, niin tietysti ensi vuonna on iso vuosi, kun seura täyttää 100 vuotta, niin se varmasti niin kuin herättää myös niin kuin asioita havainnoimaan ja tekemään entistä paremmin. Mutta ainahan sitä voisi näkyä enemmän, sanotaanko näin. No joo, kyllä varmaan. Kyllä oli niin kuin mahtavaa käydä katsoa sitä, niin kuin, sitä teidän pesässä, mitä tuossa käytiin vähän sitä hallia katselemaan ja sitten siellä ne koulutustilat ja mitä kaikkea. Niin mahtavaa, että teillä on olla kaikilla käytössä se kummin, mitä omia jengiä käytätte siellä ihan säännöllisesti. Kyllä. Tietysti tuosta seurayhteistyöstä voisi herra Perälä voi varmaan muutama sanoa, että mitä se pitää sisällä. Se on kuitenkin sellainen asia, että mikä on tässä niinku nousemassa ja ollaan niinku herätelty sen ja siinä on hienoja
vähän pienempiä seuroja ja tietysti Åbo pitkät perinteet, jotenkin 1908 perustettu seura, niin kuin mukana ja se tietysti keskittyy tuonne nuorempaan päähän ja niihin aloittaviin ikäluokkiin ja siihen 5v5-toimintaan. Niin joo, ja nimenomaan se, että saadaan näihin seuroihin osaavia valmentajia, että joka seurassa on siellä aloittavissa ikäluokissa hyvät coachit. Sitä kautta saadaan parempia valmentajia, tulee todennäköisesti enemmän pelaajia ja paremmat valmentajat todennäköisesti saa aikaan myös sen, että on niinku parempia pelaajia. Et ei tule sellaista, että jonkun tarvii vaihtaa 7-vuotiaana seuraa sen takia, kun ei ole esimerkiksi valmentajaa tai on liian vähän valmentajia, vaan että sä pystyt olemaan siellä niinku sun kotiseurassa niin sanotusti. Että, ja tosiaan, että me pystytään omalta osaltamme niinku antamaan se jeesi siihen niinku valmennukseen. Ja innolla odotan sitä, kun toi lähtee liikkeelle, että nyt on tämmöinen suunnitteluvaihe menossa ja ei tästä enää mitään kuukauden päivät, vähän reilu kuukausi, kun on ensimmäinen yhteinen tapahtuma. Joo. Et toivottavasti tulee niinku runsaasti valmentajia paikalle ja sellaisella mielellä, että he haluaa niinku oppia asioita tai halutaan oppia yhdessä asioita. Varmaan sisältää aika paljon niitä palvelutokoulutuksia. Joo. Starttivaiheita. Onko sulla tarkoitus sitten, tai nyt kun suunnitteluvaiheessa olette, niin käytkö sitten ihan siellä kentällä niiden coachien apuna siellä ihan konkreettisesti kanssa, vai riittääkö aika esimerkiksi tämmöiseen? No se täytyy saada riittämään, niin. Että kyllä sen takia mut on siihen valittu ja sen takia mä siinä olen, että käyn sitten katselemassa ihan siellä niin kuin livenä, että miten nämä valmentajat toimii. On tietty niin kuin saavutettavissa, että muuhun voi ottaa yhteyttä ja nyt niin kuin korona-aika on se osoittanut, että ihmiset pystyy kommunikoimaan myöskin ihan niin kuin etäyhteyksillä, että aina ei tarvitse matkustaa ympäri maakuntaa. Mutta totta kai meillä on noita yhteisiä tapahtumia, on pelitapahtumia, on yhteisiä treenitapahtumia. Ja sitten tietysti se arki, mikä siellä seuroissa on, niin tarkoitus on kyllä se, että käyn seuraamassa sitten, että mitä se on. Se arki on monesti siellä seurassa vähän toisenlaista, kun otetaan joku malliryhmä jonnekin niin kuin koulutustilaisuuteen. Ja on tietty määrä, sä tiedät, että varmasti on 16 pelaajaa. Ja sitten kun menet kotiin, niin voi olla mitä tahansa 3 ja 40 väliltä. Kyllä, nimenomaan. Niin siihen mun mielestä niin täytyy niin kuin antaa se jeesi, että valmentaja pystyy niihin muuttuviin tilanteisiin niin kuin reagoimaan. Niin kuin varmasti itse hyvin tiedät, kun olet vetänyt ympäri Suomea noita tapahtumia. Niin. No se on just näin, että itse kanssa että niin kuin pystyn sanomaan, että vuodessa näen sen 400-500 lasta tuolla ympäri alueita ja noin 50-100 valmentajia. Se on suuri otanta, mitä minäkin näen tuossa. Niin joo. Se vaihtelee ja sitten, minkä itse olen huomannut, niin se kentälle se apu on äärettömän tärkeää. Ne koulutukset ja slideshowt ja kaikki nämä on äärettömän tärkeitä, mutta sitten kun mennään sen itse konkreettia, että miten se coachaaminen tapahtuu, että niin kuin monta kertaa itsekin niin kuin nähnyt, että aloitetaan joku keskustelu valmentajan kanssa ja kertoo älyttömän hyvät planit ja vitsi me tehdään tälle, meillä on teemat tämä ja meillä on nämä, kaikki on niin kuin näyttää hyvältä ja sitten meidän alkaa se reeni, no ei sillä ensin sillä juosta yhtään, ei tehdä mitään, kaikki ollaan paikalla, niin samalta ne suunnitelmat menee niin kuin jonnekin roskiin. Niin siihen ne tarvii se alue, että miten se saadaan starttaamaan ja sitten kaikki ne jaksotukset, että nyt kun meillä tulee se juomatauko ja yksi osio mennyt siirryttää, että se on jouhevaa siinä. Että itse ainakin huomataan, että aloittelevat valmentajat tarvii sinne ihan hirveästi apua. Joo, eikä välttämättä edes tiedä tekemänsä niin. Luulee tekemänsä, että kaikki menee niin kuin tosi hyvin ja muuta. Että. Mutta että joo, sitä niin kuin arkitodellisuuteen pyritään niin kuin ikään kuin menemään, että ei ole olemassa yhtä oikeaa, että kun sä teet näin, niin kaikki menee hyvin. Vaan jokainen on ensinnäkin oma persoona. Mä kannustan niin kuin olemaan omia itseänsä, että ei tarvi olla niin kuin mä esimerkiksi valmentajana. Että jos kaikki olisi tällaisia, niin ei sekään välttämättä olisi niin kuin hyvä juttu. Että sä oot just sellainen kuin oot ja just siinä ympäristössä, missä oot.
Mutta aika näyttää sitten, että mitä siitä tulee ja miten ihmiset ottaa vastaan ton. Mutta mulla on niin kuin tosi kovat odotukset ja innostuneena lähden kyllä vetää. Että hienoa, että saatiin tämmöinen aikaiseksi. Uskon ainakin vahvasti, että se tulee onnistumaan, kerta sinä jengit kerta haluaa sitä apua ja te olette valmiina apua antamaan ja oikea henkilö löytynyt siihen tekemään, niin miksei onnistuisi? Joo, ja tässä on selkeä, kun tässä on konkreettia, että tuossa on noin pelitapahtumat, minkä sisällä on sitä koulutusta. Että siellä on ne sinällään nykyisin toimivat Palloliiton starttikoulutuksen sisällöt, ympätään sinne niihin tapahtumien sisään. Ja sitten siellä on sitä pelaamista, saadaan sinne sitä aktiivista toimintaa. Sitten on niitä yhteistreenejä, saadaan sinne se aktiivinen toiminta. Ja siellä on ne sit sisällöt, kanssa ne koulutussisällöt. Että helposti just se, että on sitten slide show ja sitten ei päästä siihen käytännön konkretiaan. Sanoi, että mallitreeni on mallitreeni, mutta silti, että päästään siihen käytäntöön siinä koulutustapahtumissa, niin on säännöllisesti, ne ei ole liian pitkiä. Mä uskon myös siihen, että tässä on pelitapahtuma, yhteistreeni, pelitapahtuma, yhteistreeni. Tässä on niinku selkeä malli, miten se menee, että sieltä tulee riittävästi asiaa, mutta riittävän pieninä palasina ja sitten kuitenkin niin, ettei ne palaset hajoa osasikseen. Eikä ähkyä tule liikaa. Mä uskon, että tämä toimii. Tuo malli on älyttömän hyvä. Nimenomaan, että se ei ole vaan, että käy vain joku 8 tunnin slide show pitämässä, niin tullaan 6 viikon päästä taas viettää malliriin, niin taas 6 viikon päästä jottaa vaan. Joo, mutta tuossa on kumminkin, että siinä on se pieni aika niin kuin siihen seuraavaan tapahtumaan, että pystyy vähän pureskelemaan niitä asioita, mutta sekin on hyvä, että ei ole niin kuin, että maanantai, tiistai, keskiviikko nähdään. Niin valmis. Seuraava koulutus. Joo, nimenomaan. Tuo on älyttömän hyvää mallia. Joo, ja sitten vielä talviolosuhteet, niin kuin näitte, niin noissa olosuhteissa niin pystyy toteuttamaan aika laadukkaasti, että sekä pelitapahtumat että sitten ne koulutustilaisuudet siellä. Niin. Hyvä siitä tulee. Joo, hyvä siitä tulee. Ei mitään, mun puolesta kiitoksia herrat älyttömän paljon, kun vähän avaan sitten teidän tekemistä ja vähän seuran tekemistä. Kiva kuulla ja kiva oli päästä tutustumaan. Kiitos samoin. Kiitos. TPS pystyy ylpeänä sanomaan ääneen, että he ovat profiloituneet alueen parhaaksi seuraksi ja sitä he kehittävät koko ajan. Seura tarjoaa pelaajapolun niin harrasteryhmille kuin ammattilaisiksi tähyäville. TPS:stä onkin lähtenyt todella monta pelaajaa maailmalle ja kirkkaimpana loistaa maajoukkueen maalivahti Lukas Radetski, jonka nimeä he myös lanseeraavat useassa toiminnoissa. Kiitos Turku ja TPS ja suuret onnittelut 100-vuotiaalle seuralle. Ensi jaksossa olemme Espoossa, joten pysyhän mukana.